Tervetuloa videon pariin, minulla on Hakkuryöpää. Tänään me pelataan Skywarsia todella pitkästä aikaan ja yksin harmin paikka. Äsken testailin tätä uutta kuvausohjelmaa nimeltä XSplitin Broadcast. En sitä game-versiota kannata. Sitäkin mä kokeilin, mutta anteeksi, tuo koputus tuohon mikkiin, mutta se lagitti yllättävän paljon. Tästä mä pidän vähän enemmän ja konekin pitää paljon enemmän, mutta pelataan pärinä Craftin serverillä. Noniin, lähdetään vaan peliin suoraan. Noniin, jes, päästiin heti tällaiseen yllättävän nopeasti alkavaan peliin. Noniin, mä inhoon tätä. Saa kun aloittaa tältä puolelta, tää on ihan hirveetä. Kun muilla on paljon parempi aloitus. Noniin. Mä niin toivon, että tätä toimisi paremmin. Mä ehkä korjailen tätä vähän paremmaksi ensi jaksoon. Mutta hei, tämä jakso me nyt kuvataan. Joo, tuo potion. Meillä on tossa noin crafting table. Mulla on tossa stikkei. On sokö. Nyt rektataan se. Kuole! Oot jo pasken jätkä. Anteeksi tuo, mutta en mä kestä vaan tollasia ihmisiä, jotka ei ajattele kuin itseään. Toi oli läppä. Ei tarvinnutkaan mennä tappamaan sitä henkilöä. Hänet. Ihan sama. Oi, kun se ei kato näin, niin me saadaan tässä kaikki kamat. Oi, se oli ihan kiva. Mukava. Oi, kuuluu vaan koko ajan. Oi. Ai. Me taidetaan kyllä tehdä suoraan miakka. Mä äsken näin, että oli näkymätön. Mitä mä oikein teen? Mä teen tikkuja. Noin. Siinä saadaan miakka, saadaan itsellemme. Mä tarvittais chestplateilla tarvittais. Sinne meni hyvä kamat. Sinne meni. Näyttikö se mulle just äsken? Ei hitunut. Yksi ja harvinaisista pikku Minecraft-pelaajista. Joo. No tuu tänne. Tuu. He, mitä? Ai hirveesti sattu. Niin, sattuuko sua? Nyt se on silleen. Ei hitto kun on siistiä kyllä. Hei, mäkin hakkaan tässä näin. Tää tulee sinne sun saarelle. Noob! Tuli kaikki! Kukaan ei halua tulla silleen mahdollisimman tylsä jaksohan me tästä yritetään saada silleen, että kaikki tekee itsemurhia. Ne tulee mun eteen ja hyppää alas. Ei kai ne tiedä. Ei ne voi tietää, että minä olen minä. Ja enkä kukaan muu. Mä tarvitsen chestplatein vaan. Mä tarvitsen vaan. Tosta noin mä otan vaan. Mä tiedän, että siellä olisi ollut golden chestplate, mutta se oli huono. Oi, kuka voitti? Niin, kuka voitti? Minä voitin. Tuo oli ehkä maailman eeppisin matsi. Kaikki hyppää edessä vaan pois ja toikin oli vaan niin huonoa pelaamista.
Ne vaan tulee sieltä ja mä vaan lyön ne pois. Aika... Vähän opetelkaa pelaa ennen kuin... Mä tiputin itseni, kun yritin tiputtaa vastusta. Se sitten tiputti. No hyvä, hyvä. Hyvä kun tipuit. Se taitaa itse olla niin huono. Luulla itsestään vähän liikoja. Mikä tää lagi oli? Mä tykkään tästä kuvausohjelmasta siksi, koska tässä tämä on sille, tää ei laki oikeastaan yhtään suoraan sanottuna. Eli jos te haluaisitte tehdä YouTube-video, niin mä suosittelen oikeasti tätä kuvausohjelmaa hirveästi. Ihan hirveästi suosittelen tätä. Mutta nyt katsotaan mitä me saadaan tästä 5 ironista. Tuolta kuuluu hirveä ruoanleikkuri. Nyt tos noin vaan lentänyt siitä. Ei saa chestplatea. Eli tähän kengät meille. Noin. Nyt kun toi on tuolla Hessu. Hessu 05. Okei. Me mennään nyt tonne. Todennäköisesti. Tästä näin. Hessu, mä toivon, että oot yhtä Hessu kuin Hessu. Yes! Ei olisi voinut tulla oikeasti parempaa. Tai no, timantti chestplate. Heti keksin paremmin. Noniin. Sano, älä tiputa mua. Tiputtaminen kielletty. Noniin. Kuole! Oti huono. Hyvä. Se heitti muuhun regeneration potionin. Kiitti. Enää noit tyypit ja toi. Kuinka moni teistä on Hessu? Aha. En mä suosittele tuota kämppäämistä oikeesti omalla saarella. Taputa se. Taputa sitä, Hessu! Kyllä sä voitat sen. Mäkin yritän kaikkeni. Noniin, kuole. Kuole. No mä niin pelkään, että toi tulee selkään. Jos se uskaltaa. Osuuko se siihen? Ei tainnut. Noniin. Noniin, kuole. Ei se osu siihen. Oi! Se oli good job. Kuole. Saako se tiputettu? No tuu tänne vaan. Noniin. Mä odotan, että sä tuut. Noniin. Kuole nyt. Ei mun mitään onkea. Ei oo. Ei oo. Nyt se rupee kirjoittaa sättiä silleen noob. Tää tästä vielä puuttuu. No, niin puuttuu. Ja Ketrekson. Se on ensin silleen, niin tästä, tällainen nopo vielä tästä puuttuu ja kuka oli nyt nopo. Mutta kiitos kun katsoit tämän ihanan ja onnistuneen videon. Jee! No, mä nyt kiitän kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit videosta ja ei tässä oikein muuta. Uusi Skywarsi ja tosiaan tässä oli pitkästä aikaa ja syy tosiaan oli se, että mä olin kipeänä, mutta ei enää jankata mitään turhaa, vaan
Kiitos kun katsoit videoni ja muista tykätä ja toista kertaa. Ja se olisi Nuha. Heippa!